Tässä menee 4 päivää. Herra, se menee 4 päivää. Okei. Mikä tuo pakko? Tää kuuluu. Riia. Se kyllä oli. Mikä puhuu älä. Äiti suklaata missä ostamassa. Poika täynnä suklaa. Kaikki tulee sitten juuripäälle. Turpa, kaikki tulee turpaan. Mä oon hirveen niitä. Se on DL. Mutta tämä tykkää se DL. Ihan niitä. Oikeasti. Knappi. Hei. Eikö nää oo DL-arvoisia? Noin. Orpa. Oh. Minkä se tulee? Ei noi oo ihan DL. No ei ihan täällä, mutta melkein. Mä oon näitä 3. Mulla on Black Rockia. Ollaanko me enää kavereita? Mitä mulla nyt sitä noita? Mitä? Mitä täällä on Adolf? Anna mullekin. Yleensä. Jos on toinen. Ai halua. Se on nimeäkin vielä. Katsotaan täällä petslaarit vielä. Nyt tämä maakausi tää on paska. Ne on Dynamissa paska, on Monuupa paska. Okei, tervepä YouTube. No mulla kuvaa koko ajan, katso. Se on paskapeli, vaikka meitä kuvataan. Kuka tekee? Mut hei, homomies. Niklas. Tämmönen kato. Vedin. Kuka on Vedin tyypillä? En tiedä. No ei kukaan. Vede ite. En mä muista ite veti sen nimeä. Ai et sä näe sitä pidemmän nimellä. Mitä? En muuta ulkoa. Mä kuvaan koko aika. Mä oon kuvannut kohta 3 minuuttia. Vai? Lukee. Eikö minä kyllä lukis maasta. Siinä oli yksi. Niklas Sodesta. Rupeaa koskemaan päähän, kun mä tulen päähän. Koskeeko sua päähän? Se tulee saada liikaa karttia. Mä vaan pystyn. No, lähde. Länskä Kimihän. Mitä mun pitää olla? Se on se Kimi-pesu. Kuka niitä on? En sano mitään sellaista puhelusta, mutta oliko se mukaan totta, mitä Oskari sanoi? Sulje. Como Golden Dragon. Kuka se on? Kuka se on? Monta pinkallia sulla on?
hankit sen perkeleen huudin? No, en mä voi vielä hankkia. Hei! Veiti, mä kylmän tänne pintalle ja niitä hakkaa niitä hommia. Joo. Ai sanoit sä veden homoksi, saatana homo. Ei kannattaa. Kaikki Ei voi. Saanko mäkin tähän Ali? Vitu Urpo, kaikki on sitten YouTubessa. Ette anna mitään, niin se tämän minua. No? Teistä on.